Oletko nähnyt tätä poikaa? Eloisa ja hymyilevä 21-vuotias Mikael on ollut tavoittamattomissa jo 4 päivää. Mikael ei käyttäytynyt katoamispäivänään normaalista poikkeavasti ja onkin suuri mysteeri, miten Mikael on kadonnut. Tämän Ylöjärvellä sijaitsevan koivun juurelta on Mikael-poika viimeksi nähty purukumisuussa. Mikael ei jättänyt jälkeensä kuin ainoastaan yhden johtolangan. DNA-tulokset ei tässä Mikael-pojan tapauksessa ole vielä varmistunut, mutta meillä on syytä epäillä, että tämä kyseinen jenkkipurukumi pakkaus kuuluu Mikael-pojalle siitä syystä, että saamiemme tietojen mukaan tämä Mikael-poika olisi erittäin kova jenkkipurukumin suurkuluttaja. Katoamishetkellä Mikael-pojalla oli kiiltävät valkoiset hampaat. Hampaissa ei ollut reikiä eikä reijän alkuja. Mikaelin ikenet olivat terveet ja hänellä oli raikas hengitys. Mikael-pojalla ei myöskään ollut havaittavissa hammaskiveä saatika plakkia. Jos näet Mikael-poikaa,